Hei vaan, hei! Ja tervetuloa Call of Duty, Black Ops, Cold War, Betan pariin. Huomenta, päivää, iltaa, yötä. Mitä kellonaikaa sitten onkaan? Kun katsot tätä videota. Beta juurikin tänä päivänä saapui ladattavaksi ja sen myös tein ja ajattelin nyt tässä vielä sitten sitä vähän koittaa. Mikään mestarihan nyt en ole missään tämmöisessä multiplayer-peleissä, joten voinko valita ihan kenet tahansa. Minkä se on? Hunter. Woods. Kukaan tää sukua sille? Modern Warfarein. Tyypille. Tyypille. Näköinen. Mitään hajua kyllä, että mikä. Sillä kai on väliä. Otetaan vaikka toi. Kun se on naama peitossa. Barrax. Player Identity. Store yllättäen, mutta on varmaan lukossa. Tsekkaillaan vaikka tos välissä taas toi sitten tähän ihan alkuun, ennen kuin taas höpistään ihan maailman tappiin asti, että kuuluuko edes ääni? Tulee varmaan mainoksia taas heti ensimmäisenä. No, kuuluuhan se ääni. Tää taas tämmönen vähän simpelimpi setup, eli ihan vaan suoraan konsolilta pistetään menee, en jaksa tässä nyt lähteä. Combined Arms. Quick. Don't know. Kokeillaan nyt kaikkea. Pelaajia nyt oletettavasti pitäisi olla, kun tää on beta juuri tänään. Open beta nimenomaan käynnistynyt, niin. Ei näitäkään saa vaihtua. Ehkä mun ei tarvitsekaan. Tosta ihan Modern Warfareista ja Warzonesta olen kyllä tykästynyt hyvin paljon, joten toivotaan, että tää on edes sinne päin. Onko siellä ketään Twitchi? Ei ainakaan nimien perusteella ketään suomalaisia. Tosin eihän se mitään koskaan tarkoita. So, cartel kill confirmed. Tätä on tullut vedettyä kyllä tuolla Modern Warfarein puolella jo jonkin verran, joten Ehkä tää nyt ei oo ihan räkimistä. Tosin se, että mitenkä tän fiilis on ohjaukseen mun puolesta, niin se ei niinku mitään. Ainakin pitkään tuntuu karttaa lataava. Verrattuna niinku taas ei ole muuta vertailukohtaa oikeastaan. Jaha. Ei ole loadout. Sitten vedetään vaan tolla. Se mitä nyt on itse nähnyt videoita aikaisemmin tästä, niin ei kyllä ole sillä houkuttanut, että välttämättä. Weapons free, you are clear to engage. Aha. Nyt aika voimakas toi. Ai
se ei mauntaa tosta. We've pulled ahead. Kivan näköinen. Ai. Tunkkuun tulee. Taskulamppu nyt vähän kyllä hämää. Heti on kuitenkin ihan semi-OK tähtäjä. Tää nyt tuntuu ihan Modern Warfarein rinnalla ihan. We've taken the lead. En kuullut. Hostile spy plane established overhead. Tässä ei pysty kiipeilemään. Ouch. Toivottavasti ei pitää harjoitella. Mitä ajoa näistä kentistä? Ehkä se oli triple kill. Kyllä. Sitten se tulikin. Ai, pienestä jäi kiinni. Toi on hyvä sentäs toi kumuloituu toi. Eikö muka päästä? Ah, se on varmaan. Se on kiinni. Sillä on suht responsiivinen. Ei sillä, että nyt mikään arvio mistään olisi. Jo hakee se. Tää on pummo selkeä, kun mä juoksen takaisin. Tai sit se tulee suoraan mun eestä! God damn it. Kenttä on ainakin semmonen ihan suht selkeä ja... Voit sä niinku ampua ees niinku sinne päin.
hostile artillery targeting active. Net call. Incoming artillery. Hostile spy plane established overhead. Yleensä vaan on just se. Multiple hostile spy planes detected. Siistin näköinen kenttä. Toinen mitä mä kans toivon, niin tossa Modern Warfareissa ei oo semmoista viisän talvikenttää, minkä mä oon nähnyt tässä olevan. Mä me käännyttiin ympäri jossain vaiheessa. Ilman koska mä en ollutkaan nähnyt sitä. Toi tulee kyllä ketuttaa yli kaiken pidemmän päälle toi. Toi on aina niinku ekaskin Black Opsissa, niin aina kirves vaan heitetään. Set rep, enemy attack helo above. Joskus se osuu, joskus se ei. Toi time to kill on ärhäkään pieni. Targeting active. Artillery inbound. Ai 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 ai, en kai vaan ollut viimeinen. En ollut viimeinen. You did the work of a nation. Come on home. Victor. Ei ollut edes mun triple kill. Jeez.
Silloin oli jo jotain noita tommosia. Vaihtaako tää niinku suoraan sit siihen peliin? Create a class. Niin mä saavat sille vielä 4. Niin nyt tuli sniperi. Mitäs mä pärjäsin? Eiks tässä on sitä... Averagesta jäikö mä vähän vajaa. Eiks mä näe täältä... En näe ilmeisesti sitten. Niin kun ne näkee, että onpa tyhmää. 6. Missä minä olen tässä listaan? Tossa 12.9. Ei huono. Noin niinku ihan for the first time. Team Deathmatch. Mä oon edelleen sitä mieltä, että 99% toi... Varsinkin tää kohta näyttää samalta kuin Modern Warfareissa on se yksi kartta, jonka nimeä mä nyt en millään saa päähän. Hyvin samannäköisiä. Toi kuulostaa hyvältä. Team Deathmatch. CIA team, defend our freedom. Tää suora tässä. Vitsi on muuten pitkä. Oh fuck. Päästä mut takaisin! Control. We've lost the lead. Juoksi selkeä. God damn it. Coming. RCXD rolling. Ikkuna. Miten mä voin? Ei.
I didn't see that coming. Established overhead. Mina. Enemy ICSD detected. Attack on. Miten sä näit mut? Just curious. Tuo heittoanimaatio jotenkin vähän. Set rep. Enemy attack helo above. Spy plane set up. That was too hostile artillery target. Ei mä tullut lyömään. Dang it. Oli turhan ahne. Artillery inbound. Ja niin, että sanotaan, että ahneella on paras. Enemy spy plane inbound. Mä en ole ikinä osannut katsoa karttaa. Se on yksi mun. Spy plane flight time 50% on my mark. Mark. Pahimmista jutuista. Mission timeline expired. Spy plane RTB. Dang it! Sitä pitää vaan toivoa suuria, kun heittää näitä tonne. Hostile spy plane established overhead. Hey asshole, check your targets. Hostiles destroyed your trophy system. Deploying field, Mike. Hostile attack helicopter inbound. Destroyed your trophy system. Et sä muun osu.
vähän jäi jäljelle. Tää on kyllä aika... Enemy RCXD detected. Se varmaan pitäisi ottaa tuota. Ylöspäin. Rekyyliä. Dammit, sillä oli heti itse. Viis tulee. Siellä vähän ihailee tätä meistä. Selkeästi enemmän mitä pankki. Tää on kirjas meille sanoo, mutta itse asiassa tää on kirjasto. Se vähän mitä osaa kyrillisiä kirjaimia. Käännetään nyt tässä sitten loppuaika, että... Hostile artillery targeting active. Incoming artillery. Pull the damn plug. Deconflict and move to exfil. Loadouttia, jos se on mahdollista. Länttiveli. Tää mua ehkä vähän hämää tietyllä tavalla verrattuna muun Warfareen. Et se ois noin paljon. Niin tota... Ois kiva nähdä toi... Scoreboard semmosena niinku tämmösenä. Miksihän tää ei näkynyt äsken tämmösenä? En ollut kuitenkaan ihan huonoin. Leave loppi. Create a class, custom 1. Mulla tähän ei mitään. Weapon level. Niin, mutta no onpa hölmöä, pitää käyttää. Launcher. Level 13. 37. Toi voi olla ihan fine. Tunni. Tuo proximity mine on ihan hyvä. No. Vedetään noi tohon ja sitten mikähän meidän custom class. Mä en nyt asunut. V5. Onks mulla täällä? Niitä on LMG. Mä haluun tohon sniperin. Saa tulla edelleen pistooli.
Vaikuttaa tuohon sitten LMG. LMG. Stone. Tuo Marksman rifle. Onks täällä Marksman rifle? Voit olla niinku lukee. Tactical rifle. Noniin. Speed ammo. No ei sulla mitään väliä. Keskimääräisesti parempi. Mä sain näitä. Spyplane on fine. Mitä tää tekee? Se remote control card strap with explosive cooldown. No. Again. Let's do this. Varmaan tässä hirveästi nyt sitten tänään tota vielä tai tähän klippiin. Mahdollisesti palataan tässä sitten. Tätä nauhoittaessa on siis lauantai, milloin tää on tullut. Tää on sunnuntai ja maanantai vielä, niin varmaan maanantaina, jos se nyt taas hirveästi huijaa, niin voisi sitten koittaa vaikka vähän pidemmän setin ottaa. Mutta lähdetään nyt sitten farmaan. Ja toi Steltopsissa oli, se oli Krieg. Sama alku kuin äsken. Take all enemy zones. Ja tossa on niinku lataus tossa. We're capturing Bravo. Almost. But not quite. Taken Bravo. Infiltrate their last zone. On parempi. Sending frag grenade. Ah, vitsi, mä en näin sitä siellä. Tää nyt yksi. Time's against us. Bring this home. We're almost out of lives.
minä osaan. Top off your ammo. We're going back in. No, kovin yllättävää. Se olin minä. Switching rally points. Ei. Prevent hostile forces from taking our zones. Cease fire. Friendly target. Losing Bravo. Defending Bravo. Tästä pelin muodosta en tykkää yhtään. We're losing multiple zones. Enemy is Bravo. We only have one zone left. Hostile spy plane established overhead. Mine placed. Tähtäimen, jos saisi, niin tää olisi huomattavasti parempi. ONR, complete the mission. They're down to their last lives. Take them out. Enemy spy plane inbound. We're low on lives. Exercise caution. Spy plane overflight. Don't get cocky. We need to repeat that performance. On toi ihan ok. Switching rally points. Take all enemy zones. Capturing B. Hostiles contesting Bravo. Taking Bravo. Prox mine placed.
testing B. We're capturing Bravo. Slide him. Frag out. Bravo locked down. One more zone remains. Make the final push. Olis voinut mennä liukuun siihen tilalle. Hostile sentry turret active. Lelelää. Mä en niinku osais puhua taaskaan. Frag out. Mother friga. Testing Alpha. Capturing A. Senkin tyhmä väät, kun sieltä olisi päässyt silloin. Niinkaamaan siihen. We're almost out of lives. Defend all zones. I'm in proximity mine. Artillery targeting detected. Artillery inbound. Frag out. Ja suht helppo pitää tää piste. We've lost B. We're down to our last zone. Defend enemy spy plane inbound. Sniper.
hostile spy plane established overhead. Against us. Bring us home. They're out of lives. Proceed on mission. We're low on lives. Exercise caution. Frag out. Enemies down to one. Make it zero. Good job, CIA. Keep that up or we get to go home. Draw. Ja nyt me hävitään sen takia, että meillä joutuu. Switching sides. Take all enemy zones. Testing Bravo. Enemy spy plane inbound. Sending frag grenade. Taking multiple zones. Sä et voi kääntyä yhtään enemmän kuin olisit tervassa. Incoming lethal. All zones contested. Take them. Wet one can't do anything. Mist tää oikein? Vihaks. Enemy spy plane inbound. Capturing multiple zones. Taken B. Only one zone to go. Enemies contesting Alpha. Artillery targeting detected. Net call. Incoming artillery. We're almost out of lives. Minä sanon, että jos me oltais tuolla hengissä. No more lives, no more chances. Enemy spy. That's enough for me that I wasn't the last one to heittää lusikkaa nurkkaan. Joo. Sainko mä täältä mitään kivaa auki? Kyllä kiitos. No joo.
on kaikki semmonen käyttöä mitä. Kaikki vaan käyttöön mitä irti saadaan. Jotain mä sain tänne. Mikä on field mic? Deploys a record device that highlights enemy sounds on your mini. Wildcard. Kyllä, kiitos. Ei kun mitä, mä sain AK-47. En pitänyt sitä vai pitikö? Tossa on se hyvä pyssy. Pitää laittaa tälläin. Ja tälläin. Saa sniperini. Stimmejä, mutta frage on kaksi. Yksi kill confirmed tai team deathmatch. Jos ei tuu, niin sitten kaka pupu. Itta puu, kakka, itta kakka. Kukaan ei tiedä tuota referenssiä. Garcia. Domination. No, kun on kerta tämä kenttä, niin mennään. Muuten en kyllä oikein tykkää, mutta no, demo, beta, mitkä ikinä kutsukaan. Ihan fine, mutta en tiedä. Ei kyllä niinku mua sillä lailla vielä houkuta kyllä ostaan, koska mulla on jo Modern Warfare ja Warzone on ihan fine, eikä maksa mitään. Ja sit kun tää tulee, niin ilmeisesti Warzonekin päivittyy. Se millä tavalla, niin sitä ei kai kukaan vielä tiedä. Kaikki spekuloi. Spekulointi on hauskaa. Mutta siinä vaiheessa kyllä varmaan taas palataan sitten ihan pelimerkissä Warzonekin pariin, kun Cold War sen kartan mahdollisesti aikanaan muuttaa. Domination. Tästä mä niinku tykkään, että sä oot niinku nyt molemmilla puolella yksi sama. Miten tää auttaa aina niin paikallaan tietysti? Mutta enemy has alpha. Frag out. Charlie lockdown. Stand roll. Taking Bravo. Ah, tota paranoia tarkoittaa. Sending frag grenade. Eks mä saanut sua tuhottua?
pulling ahead. Losing B. Ai se oli toinen. God damn it. Sulla heittokädellä, niin jotain toi. Tosta mä tykkään, että noi jää nyt heittoon. Näinkö mä? Näin mä. What the f- Fick. Frag out. Frag out. Losing Bravo. God fucking grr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 
C lockdown. Frag out. Frag out. We lost A. Half time. What is a half time? Good job, DJI. You make Cuba. Target down. VTK on kyllä vähän. Switching sides. Vähän jotain ja sinne päin, mutta. Kaikki on vuutseja. Take the objectives. Enemy RCXD detected. Capturing target objective. Taking A. Alpha lockdown. Securing B. We're pulled ahead. Enemy spy plane inbound.
B secure. Losing Bravo. Just my luck to take a headshot. We lost B. To the head. Taking Bravo. Hyvin käytetty. Alpha. Enemy took Bravo. Taking B. Enemy took Alpha. Securing A. Losing Charlie. Miksi mä en näe taas noita niin mielestä sillain niin. Established overhead. Securing B. B secure. Losing Alpha. Securing C. Losing Bravo. Tätä voitetaan, niin sit on kyllä kummaa. Oli ihan hauskaa. Täytyy sanoa, että ihan samaa luokkaa Modern Warfarein kanssa. Näin ruvetaan taputtelemaan tätä kasaan, kun matsi alkaa päättyä. Artillery targeting active. Artillery.
Dang it. Tuhossa. Artillery targeting detected. Artillery inbound. Good. Losing Bravo. Spy plane inbound. Securing B. Artillery standing by. Transmit destroyed. Losing Alpha. Niin samankaltaista uusia kenttiä vaan käytännössä. Vaikka joku vähän aikaisemmin on muuttanut, mutta on pelimekaniikka vähän erilaista, niin en mä nyt ainakaan tuollain noin päällisin puolin kyllä huomaa eroa. Ero hirveästi tohon. Kyllä siinä varmaan jotain on. Grippi. Kyllä kiitos. Taas en ollut toistaiseksi viimeinen. Siis taas en ollut viimeinen, vaan olin toistaiseksi viimeinen. 1914 koko ajan oltu. Melkein kuitenkin niinku plussan puolella. Gunsmith underbarrel. Level 8. On ehkä vähän leveämpi, niin en niin. Mitä mä nyt sanoisin? Modern Warfarein kaltainen. Jos nyt ei missään vaiheessa sitten hypännyt sinne Modern Warfarein kelkkaa. Silloin kun se oli hypee. Se edelleen hyvä. Niin se on kakkososa toi haulikko. Voisi ottaa kakkososa. En mä kyllä tohon halua. Ollaan tylsiä ja ei kun tänne mun pitää laittaa tylsiä ja otetaan toi klassinen sniperi RPG loadout tonne. Noin, katsotaan vähän niitä operaattoreita. Oli tosiaan noi. Parakkiin. Vaikka toi on ollut ihan. Sen takia lähinnä tätä juuri, että jos täällä on vaikka näitä emblemeitä, mitä ei muuten välttämättä saa.
Ja tosiaan nyt palataan sen verran tänne taaksepäin, niin tässä oli tää uusi. Elikkä samalla lailla vähän kuin tuosta Combine Multiplayer Warzone. Sitten on Zombies Mode ja kauppa Modern Warfareissa on Combine Multiplayer Warzone Co-op ja kauppa. Mutta tosiaan tämänkin kautta pääsee sitten Warzoneen, mutta mitä se ikinä tarkoittaakaan, niin who knows. Jos on aikaa ja ehtii, niin kyllä nyt ehkä kannattaa koittaa. Peta kun ei maksa mitään. Tosin asiathan voi muuttua vielä, mutta itse en ole julkaisussa ostamassa vielä. Niin kuin en ostanut aikanaan Modern Warfareakään. Mutta ei siinä. Tämä varmaan tällä hetkellä, tällä kertaa tästä pelistä. Tosiaan vielä kun betaa on, niin varmaan jatkan ja tää kun on taas tämmönen vähän lyhyempi, niin siirtelen tän varmaan tämmösenä tonne YouTuben puolelle. Jos sieltä katselet tätä, niin heitä peukku edes, peukku alas. Valinta on sinun nyt ja aina. Otan muutenkin haltuun sosiaalisessa mediassa. Samalla nimellä löytyy melkein joka kanava Tuutista, Kartiosta, Puoliympyrästä. Mitä ikinä muita mystisempiä sanoja. Mutta tähän hetkeen ja tähän kertaan minä sanon moi.